Monika Divaanisohva on Stemman Monika-tuoteperheen uusin tulokas. Kyseessä on Pohjanmaan kalusteen valmistama huippulaadukas divaanisohva, johon voi valita verhoilun monista nahka- tai kangasvaihtoehdoista. Sohva valmistetaan aina käsityönä alusta loppuun ja sohvan rungos käytetään ainoastaan massiivipuuta, eli kyseessä on varmasti hyvälaatuinen tuote. Monika Divaanin parhaita juttuja on monipuolisuus, eli divaanin kätisyyden voi vaihtaa, jos kotonakin haluaa esimerkiksi sisustaa uudestaan. Monika Divaanisohvaa tilatessa on hyvä muistaa, että kyseessä on oma erillinen moduli, eli tätä ei voi yhdistää muihin Monika tuoteperheen moduleihin. Kyseessä on kompakti, valmis paketti, missä on upea ryhdikäs istuttavuus. Käy koeistumassa ja tutustumassa Monika Divaaniin lähimmässä Stemman myymälässä.